tuu hengittelemään mun kanssa hetkeksi. Tällä kertaa me tehdään 4x4x4x4 tyylinen hengitysharjoitus, mikä toimii mulle tosi hyvin silloin, kun mä kaipaan rauhoittumista, mutta semmonen pidempi uloshengitys tuntuu jotenkin liian rauhalliselta siihen hetkeen. Joten monesti mä teen silleen, että jos mä oon tosi ylivirittyneessä tilassa, mä teen ensin tämmösen box breathing tyylisen harjoituksen ja sitten sen jälkeen mä siirryn siihen hengitysharjoitukseen, missä sitä uloshengitystä pidennetään. Mutta nyt tehdään siis 4x4x4x4. Ja myös toinen semmoinen vinkki, minkä mä itse olen huomannut, mikä toimii mulle, jos mä oon tosi tämmöisessä rauhoittomassa tilassa, niin kun mä teen tätä hengitysharjoitusta, mä etsin silmille jonkun pisteen, mitä mä tuijotan, ja sitten mä tuijotan sitä pistettä koko sen hengitysharjoituksen ajan, koska se, että sä tuijotat sitä tiettyä pistettä, samalla myös rauhoittaa sun aivoja. Se auttaa keskittymään sua vaan siihen hengitykseen. Joten voit testata tätä kanssa, jos tuntuu, että tarvit. Mutta 4 siis hengitetään sisään, 4 pidätetään hengitystä, 4 hengitetään ulos ja 4 tauko ennen kuin aloitetaan seuraava kierros. Ja aloitetaan tää taas sillä, että vedä ensin syvään henkeä. Ja sitten ulos hengitä kaikki. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Pidä 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Paussi 2, 3, 4. Sisään 2, 3,
4. Pidä. 2, 3, 4. Ulos. 2, 3, 4. Paussi. 2, 3, 4. Sisään. Pidä. Ulos. Paussi. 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 Jatka vaan omaan tahtiin.